Tässä heitetään aina junnujen kanssa läpyjä. No ei siis, en minä heitä, kun pelaajat. Mitä jätkä, what up? Tässä ne huutaa, hei, anna maina, Lärvi! Ehkä joku päivä. Tänään alkaa Karjala-turnaus. Ja mä haluan näyttää teille, että joukkueessa on muitakin kuin pelkät pelaajat. Meikä pääsee tänään päiväksi leijonahuoltajaksi. Pau! Lähdetään tsiikaan, millainen on leijonahuoltajan päivä. Moro! Terve. Mitäs sä täällä teet? Jeenar. Mä tulin hommi. Häh? Sä tulit hommi. Tuli hommi. No niin, tervetuloa. Päivä leijonahuoltajana, hei. Pau! Mahtavaa. Tänään, Riku, hei, tänään on pelipäivä, Suomi-Venäjä. Mitkäs on tälleen huoltaja? Aamukahvit nyt juodaan tässä, mutta miten se menee niin kuin huoltajan päivän rutiinit? No aamullahan tietysti tullaan, se vähän vaihtelee, että mihinkä aikaa yleensä äijät tulee niin kuin hallille, mutta me pyritään tulemaan tunti pari ennen kuin joukkue tulee hallille. Mutta se alkaa sillä, että tullaan hallille, vaihdetaan duunivehkeet päälle ja pistetään kahvi tippumaan ja nautitaan aamukahvit niin kuin mekin tässä just nyt tehdään. Ja sitten laitetaan koppi kuntoon niin kuin reenejä varten, aamureenejä varten, eli harkkapaidat ja sukat jaetaan. Ja jos on eilisen jäänyt niin kuin vielä jotain hommia, esimerkiksi pyykkien jako, niin se hoidetaan sitten loppuun asti tuossa noin. Oliko toi koppi laitettu siis tänä aamuna jo ennen 8 minuuttia, vai oliko se joo, eilen illalla jo laitettu? Tänään on laitettu. Okei. Okay. Koska me harkkapaidatkin niin kuin eilisen reenin jälkeen ja sukat pestään joka kerta, niin sitten ne jää yön ajaksi kuivuu sitten tuohon koppiin ja, okay, ja sitten ne kuivana on sitten kivempi jakaa tuohon. Sitten odotellaan, että joukkue tulee. Tietyillä pelaajilla voi olla jotain pyyntöjä ja toiveita, että lyhennä mailaa. Mailan teko niin, tai sitten että joku erikoisterotus, vaikka mä oon nyt niin kuin aamureeniin varten eilen illalla jo terotin niin kuin suurimman osa. Mutta aina voi tulla jotain, tai jotain viritysvarusten virityshommaa tai jotain, mutta me ollaan niinku valmiudessa tuossa noin Akin kanssa. Pakko kysyä tähän terotusväliin, niin meneekö mörkön luistimisana ylitöiksi, kun eikö ne ole jotain, onko se 50 vai 47? 48 taitaa olla. Mörkön, niin menee aina ylitöiksi? No onhan ne niinku melkein kuin 2 luistit terottaisi kerralla, että onhan se aika pitkä se metalli. No. Että en mä tiedä, sama aika niissä menee. Okei. Okay. Sellaista. Siis sitten vedetään aamujäät puoli tuntia jäällä ja sitten ne tulee pois ja tekee jumpat ja humpat tossa noin ja käyvät suikussa ja sitten lähtevät hotellille syömään ja päiväunille. Ja meillä alkaa sitten, kun tää koppi rauhoittuu, niin hommat sitten, että aletaan laittaa kama ja peli kondikseen. Joka se tarkoittaa taas kuivat pyyhkeet sinne ja... Joo, kaikki pestään, äijien alusasut pestään ja pyyhkeet ja... Hanskat kuivataan. Joo, kaikki kuivataan valmiiksi ja laitetaan niin kuin joka jätkän paikalle varusteet niin kuin samalla lailla. Ja sitten jaetaan kasvopyyhkeet, pelisukat paikoille ja pelipaidat. Ja sitten siinä on niin kuin terotuksia niin semmoisille kavereille, jotka haluaa... Niin kuin puhtaat terät niin peliin, niin sit mä rupean niitä hinkkailemaan siinä menee jonkun aikaa. Kauas menee luistimien terotuksessa? No en mä se koskaan mitään kellottanut ole, mutta mitä mä nyt sanoisin, 5-10 minuuttia. Okei, ettei se kauempaa. Sitten tulee peli. Joo, äijät tulee hallille niinku noin 2 tuntia ennen pelin alkuun valmistautuu ja lämmittelee tälle, että sitä ennen me ollaan laitettu koppikondikseen ja samoja juttuja vähän niinku sitten niinku tyyliin silloin kun ne tulee aamujäljellä tai aamujäljen jälkeen, että ollaan tässä niinku valmiina auttamaan äijää, on se sitten työtä mikä hyvänsä. Okay. Ja sitten tietysti aitio laitetaan kuntoon, että siellä on juotavat ja erkat ja kaikki tommoset mitä nyt kuvittelee tapahtuvaa tai tarvitsee semmoisen niinku peliaikana ja varamailat viedään sinne ja näin poispäin. Tehdään tähän keskelle video semmonen pieni arvoitus. Kokeilkaas arvata, mä peitän nimet, että mikä on Anttilan mailla. Onko se tämä? Onko se tämä? Onko se tämä?
Kyllä. Se on tämä. Ja sitten matsin jälkeen niin se menee, jengi lähtee, porukka lähtee, halli tyhjenee, joo, pelaajat lähtee hotellille ja... Niin, no silloin me jatketaan sitten heti hommia taas, että pestää pyykit ja että kyllä siinä hetki menee ennen kuin päästään kotiin, että ei voida lähteä samaan bussilla kuin pelaajat lähtee. Tämähän kuulostaa siis ihan oikeasti duunipäivältä. No joo, kyllä se, että jos nyt kun ajattelet, että parilla tunnilla niin selvii, niin sit sä oot ihan väärässä paikassa. Mä ajattelin, että tuun käymään täällä vaan kuvaamaan YouTube-videoja. Vähän kahvittelee ja värittelee ajankaan, no, mutta tää menee ihan duuniksi sitten. Joo, ei siis kyllähän niin kuin sanotaan, että valtaja on aika paljon niin kuin semmoista ennakoimista. Että sit pelin jälkeenkin niin aika paljon tehdään jo seuraavalle päivälle olevia hommia. Eli... Kauas sä oot ollut maajoukkueen huoltaja? No mulla tulee nyt 10 vuotta. 10 vuotta. Siinä on muutama kerta laittu koppiminttiä ja teroittu luistimet. Ja... No joo, on niitä tullut. Sitten sä oot nähnyt kaikenlaista. Oon tässä vuosien varrella saanut olla mukana. Toi on hieno duuni ja pari maailmanmestaruuttakin sun siellä. Niin, kyllä. Mikä on äijälle paras muisto tästä 10 vuoden leijonien mukana ollessa? No kyllähän se tietysti niin kuin noin maailmanmestaruudet ja päällimmäisenä tietysti tämä viimeisin ja sitten totta kai 2011. Molemmat oli vähän semmoisia, että ei niin kuin joukkueelta odotettu yhtään mitään, niin saatiin niin kuin näyttää koko maailmalle, että ei saa aina... Se on. Rosterissa ei ole mitään niin kuin isoja tähtiä, niin ei se aina sitä tarkoita, että ei menestyy. Just näin. Mutta multa on kysytty, että kumpi oli, tuntui paremmalta maailmanmestaruudelta. Osaatko sä sanoa, että kumpi? 2011 vai nyt? No en mä tiedä. Itsellä niinku, se oli niinku toinen vuosi, kun mä olin mukana. Ja tavallaan niinku oli eka kausi, kun mä siirryin niinku Jääkiekkoliiton palvelukseen Bluesin liigajengistä silloin, niin tavallaan oli eka vuosi. Että oli vastuussa koko hommasta. Joo. Niin siinä mielessä meni se koko kausi tavallaan niin kuin uuden opettelussa ja tälleen sillä aika sumussa. Mutta onhan se niin kuin itselle aika iso palkinto, että niin kuin suoraan ekana tai tokana vuonna voitettiin. Se nyt, ja tietysti tämä viimeisin niin kuin, olihan se niin kuin huikea juttu. Huikea joukkue. Ja ainahan meillä on niin kuin, Leijonissa aina pirun hyvä jengi ja hyvää hauskaa ja pidetään ja tälleen, mutta että ehkä noi on niinku, en mä tiedä kumpi on parempi. Mutta tää on tietysti hauska, kun osahan tuolla ei tiedä sitä, että tää Leijonat on muutakin just kuin tää pelaajat, että siellä on huoltajat, sit on lääkärit. Lääkäri, pari fyssäriä, hieroja, kyllä, ja sit on videovalmentaja, maalivahtivalmentaja, pari apukoutsia ja päävalmentaja. GM, joukkueen johtaja, median kaveri ja tämmösiä, että siellä on niinku iso tukijoukko. Niin, kyllähän niitä on. Mutta ei meillä nyt ole niin paljon kuin Venäjän maajoukkueella. Että meitä on nyt johtoryhmässä 15, niin niillä on 37. Niin kuin yli tuplat. Niin. Mutta siis kaikkihan palkitaan, että nyt kun 2019 voitti maailmanmestaruuden, niin joka huoltaja sai mitskun kaulaa ja sormukseen. Ja... Kyllähän se on hieno juttu, että niinku, ollaan me niinku kanssa osa joukkueita. Te ootte osa joukkueita. Se on hieno osoitus ja palkinto siitä, että ollaan tehty kumminkin joukkueen eteen hommia täysillä ja oikeasti sydämellä. Niin kyllä se niinku, monelle se on niinku vähän aika, ei ole niin tiedossa, että oikeasti, että miten paljon täällä tehdään hommia, kuka tekee mitäkin ja näin poispäin. Että se on ihan hieno juttu. Että Toivotaan, että vähän aukeaa tuo jengille, että mitä tää niinku tehdään niinku kulissien takanakin. Joo. Se ei ole pelkästään silloin, kun summeri soi ja jätkät tulee jäälle, että siellä on paljon muutakin tehty. Ja kyllä, niin täälläkin tultiin 7:30 tähän hallille, niin tämä on niinku pitkä päivä niinku teillekin. Eikö nämä yleensä nämä jätkien paidat siellä bunkkarin seinällä? Nämä pelipaidat. Nämä on fanipaitoja. Ai nämä on fanipaitoja. Nämä pitää kerää nimmarit. Nimmari, mistä mä aloitan?
No eihän, ekaksi purat nää paketit. Et sä laita mitään nimmarit siihen. Ai mä en laita. Ei, pelaaja. Okei. Okay. Sun pitäis purkaa paketit ja, joo, ja levittää ne tähän pöydälle silleen, että sitten kun pelaajat tulee tuolta käytävältä, niin ne on helppo tota, laittaa nimmarit tuohon ja sitten jatkaa matkaa tuonne koppiin. Okei, okay, okei. Okay. Eli silleen niinku jokainen paita siististi tähän näin ja kynät siihen hollille ja varmaan tuohon eteen. Siis nää menee nyt sitten jollekin yhteistyökumppaneille, joo, ja joo, somearvontoihin ja nää on niitä paitoja. Nää on niitä. Okei. Okay. Tää on vähän huolonkin hommaa. Tää on niinku roskistavaraa. Joo. Pärjäät sä nyt? Mä pärjään. Noniin. Mä pärjään. Mä menen käymään tuolla. Mene käymään. Pani paitoja. Irtoiskohan tästä meikälle yksi. Pani paita. Nimmareita. Siis nää on niitä paitoja, mitä sit jaetaan somessa. Osallistuja arvo, voita liput kahdelle ja leijona paita. Mä luulen, että nää on niitä. Huomenta! Huomenta. Mä luulen, että nää on niitä paitoja. Joo. Tää on fanboy moment. Tää on ihan hallitsi. Just näin. Ne nyt tulee tuolta niin viikkoon. Tähän näin. Niin. Pitäisikö treenaa yksi rumpi? Herra vaan. Mennään sit seuraava. Semmonen ylläri. Huomenta. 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 Meikä huolta. Huomenta. Arvien, jätsi on laittunut. Älä ympätä, ite oot laittunut. Riku otti mut huoltajaks tänä päivänä. Kyllä mä oon. Huomenta. Moro. Huomenta. Moro. Huomenta. Huomenta. Sitä. Huomenta. Huomenta. Meikä huolta tänään. Hyvä. Huomenta. Huomenta. Moro. Morjesta. Moro. Moro. Huomenta. Munkin olisi pitänyt käydä heittää niin matta. Huomenta. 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 I really appreciate it. Respect. Huomenta. Tietenkin joukkueen GM saapuu viimeisenä, niin nyt ollaan sitten nätisti. Otetaan skraga. Näin. Sitten ollaan niinku... Huomenta. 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 Meikä huoltaja tämän päivän. Meikä huoltaja tämän päivän. Ihan helvetti. Tässä niin kuin mä sanoin aikaisemminkin jo, että huoltajan homma on ennakointi aika paljon. Joo. Niin tässä on nyt laitettu vähän niinku joka jätkälle kasvupyyhe ja pelisukat pelin varten. Valmiiksi viikattu tälleen, näkyy logot ja Suomi pyyhet ja tälleen. Vetääks kaikki samankokoisia sukilla? Joo. Ei oo mitään. S, L, M, X. Ei. Ja mörkölle on sit valettu kaks sukkaa peräkkäin. Niin. Joo. Mut sä otat tuolta tosi kasvupyyhkeen. Joo. Ja sitten valkoiset pelisukat löytyy täältä. Okei. Niin sä voit rupea tehdä näin. Eli pyyhe, sukat. Niin tähän ettei valmiiksi ole tuolla hyllyssä tällaisen. Ai ei. Niin. Ei sit tuot pesukoneesta. No joo joo joo, kyllä äiti on opettanut. Joskus. Sun pitää viikkaa se siihen nätisti. Ja... Joo. Sit sukat. Laitat samalla lailla kun nuo sukat on tossa normaalisti. Saanko tää parempaa? Niin. Saa. Muuten saa sitä sieltä. Eli sit siit vaan. Samalla lailla kuin nää on, ei miten pitäisi tämän, olla vaikeeta. Miten tää meni nyt tää toista päin? Tadaa! Ja sit tähän vaan. Siihen valmiiksi. Sitten kun ajat tuon aamujan jälkeen lähtely. Eli nää on matsiin varten sitten? Joo. Okei. Okay. Noni, pärjäät sinne. Mä pärjään. Laitetaankin vähän paremmin kuin ennen ollut. Miten se meni? Näin.
taas. Tuleeko sit mitä? Tulee, kato. Ei nyt ne kaikki olisi tarvinnut. Eikö? No ne on valmiin, kato sit vaikka lauantain peliin. Pelataan sinisellä vaan lauantain, muuten. Sittenhän sinisiin. Noniin, meillä jäi vähän pyyhkeitä. Joo, hyvä. Roskat roskiin. Leikkasit sä niistä sukista tän tarran pois? Onks siis sellanen? Joo. Et sä kertoo. Missä kohtaa? Hyvä. Täällä on sitä sukkaa leikkaa sitä. Muistakaa leikata sukista aina nämä härpäkkeet pois. Ei joudu tekemään kahta kertaa samaa duunia. Kaverit terottaa luistimia ammatikseen ja sit niillä on tylsät sakset. Ne on ihan tylsät. Lärvinen. No, pitihän tää nyt arvaa. Visiirit pitäis mennä mutsaan. Hommiin sieltä. Mä voin. Esse, jos ei tänään verkot heilu, niin voit laittaa mun piikkiin. Oli likainen visiiri. Ei, siellä on sukat nyt mintissä. Kukas me nyt terottaa? Jos nyt sovitaan silleen, että mä pidän vielä huoli tästä terotushommasta, joka on vähän... Et sä luota puhu! No ei mä nyt sitä meinaa, mutta ettei tuu vähän liikaa muuttuvia osia. Joo, mä ymmärrän. Sä oot paljon terotunut. Ei koskaan. No ehkä pitää sitten vähän reilata. Ymmärrän. Tää on taidetta. Mutta ootko laittanut aition kuntoon? Mä menen tekemään sen. No niin. Pärjäät sä? Mä pärjään. Sillä on vähän niinku luottamuspula, mä huomaan tästä. Se on niinku, tää on taidelaji ihan selvästi. Tää, miten tää? Eihän tää nyt voi vaikea olla. Oliks, tässä oli mehu ja tässä oli vesi, eikö se ollut niin? Musta särkässä on vettä. Okei. Okay. Oliks se vittu toistepäin? Oliks Riku kummassa mehu? Kuulitteks te? 9 kiekkoa ja siitä lähdetään rakentamaan. Tää on hieno homma. Nyt on paikka mintis. Kiekot, juomapullot, siinä on Akin noin ja Rikun noin tarvikkeet.
aamujäät on käynnissä, niin onko tässä mitään muuta kuin vähän niinku valmiudesta, jos tulee jotain? Mitähän se on, joo, tässä pitää olla valmiina, jos tulee jotain. Ja tossa oli Kohtamaalla oli uudet luistimet, niin vähän terätään, kun aina uusia luistia vaikeita näkyy tänne keskellä. Joo. Niinku palautetta Kuuselalta, että oli huonosti tarjotut terä. Kuuselan kanssa on jutellut täällä. Mikä siinä oli? Siinä oli Ojamäki. Ei, kun ois kuunnella käynyt. Palaa. Ota pois. Sitten tuolla kopissa itse asiassa vois ne henkarit kerätä ja pyykkikärryt työntää sen kopin keskelle. Kun jäijät tulee jäältä, niin ne heittää pyykit siihen. Ja nyt? Niin. Sitten voit pestä ne. Okei. On se tehokas jätkä. Pyykit pesu. Pyykit pesu, selvä. Hei, mitä sä teet? Hei, täällä on yksi sääntö. Lokon päälle ei astu. Tämä muista. Jos sä haluat astua, niin se on 500 euroa. Tämä muista, tämä muista. Keinuta, huoltaja hoitaa, kato jääkin minttiin. Helposti. Hallille! Tullaan! Älä nyt hätäile. Äijän nimi on jokaisessa pelipaidassa. Niin. Aidossa pelipaidassa. Kyllä. Jukka, ootko ihan varma hei tästä pelut? Jesse. Kyllä mä laitettais Miro Aaltonen tohon noin tyrmäänny Haapala ykkösen ja Pesonen tonne. Härski me laitetaan. Härski saa olla kyllä tossa noin. Ojamäki tohon tyrmäänny. Verka aloittaa. On. Hei, mä oon seurannut äijää somessa niin paljon. Otat laskeen. Niin pitkään. Missä vaiheessa yleensä otat se legendaarisen koppikuva, että sä oot laittanut sen minttiin? Se tulee nimittäin joka matsi ennen. Niin tulee. Niin. Missä on se hetki? Nyt on 2 tuntia tasan matsiin. Ei ole 2 tuntia. Niinhän mä sanoin. 3. Niin missä vaiheessa Richard Leijonamieli laittaa sen?
Varmaan just siinä vähän ennen kuin joukko. Eli nyt puhutaan ihan 45 minuutin päästä apua. Niin. Sitten nähdään taas. Laitetaan se tähän. Ja Richard Leijonamielen somet tohon. Seuraajia sinne. Niin. Noniin, Marko. Leijonien kapteeni. Hei, miten tärkeässä roolissa sä näet huoltajat osana joukkuetta? No tosi tärkeässä, että kyllä me jokaiselle pelaajalle varmasti on tärkeää, että kamat on hyvässä kunnossa, kun mennään jäälle. Ja me ollaan vähän niin kuin lapsia, että he pitää meistä huolta. Kyllä on niin kuin, aina missä mä oon pelannut, niin tosi hyvässä kuosissa sen puoli ja varsinkin maajoukkueessa, niin ihan loistavaa toimintaa. Onks Riku ja Aki vähän niin kuin sellaisia tarhatätejä sitten täällä? No periaatteessa kyllä, että tarvittaessa pitää sitten järjestystäkin yllä, että koppi on ihan siinä kunnossa ja komentaa vähän jätkiä, että katsotaan mitä siellä puuhailla. Okei. Okay. Hei mä tiedän, että NRS annetaan aina tippiä, niin tarjotteko te edes kaljaa jätkille sitten, kun matsien jälkeen jossain hotellirespassa? Totta kai, ne on kaikki ansainnut mitä vaan saavat, että iso arvostus käy heitä kohta. No niin. Hei, nättiä, kiitos tästä ja tsempit peliin. Kiitos. Olisiko se Riku nyt päivä pulkassa? Se rupeaa pikkuhiljaa olemaan. Hei, minä kiitän, että saatiin tulla tänne katselemaan vähän niinku behind the scenes tätä meininkiä. Ja toivottavasti ruudun toisella puolella jengille nyt vähän aukesi, että joukkue on muutakin kuin pelkästään pelaajat tuossa jäällä. Joo, toivottavasti. Minä kiitän. Olkaa hyvä. Hei, kello on myöhä, nyt lähdetään nukkumaan. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Joo, eiköhän se ollut siinä. Lähetään kotiin. No niin, tänään on Suomi-tsekki. Mitkä se on tällaiset niin kuin huoltajalle niin tällaiset pelipäivän rutiinit? Päivä lähtee kahvista. Ainoa vaan, että tänään on Suomi-Vene. Kun tänään on Suomi-Vene, tsekki on lauantai. Tää tulee hauska, että se on blooperi. Karjala-turnaus alkaa tänään. Kävelet sä sitten ollenkaan vai? Kiva nähdä. Voi myös. Älä nyt vittu anna ton. Mitä niinku just tehdä yhtään mitään, kun tollasin just... Täällä on paiskut jo kasintaan. Kerää mandariinin kuoret.
tai banaanin kuoret. Tää on kiva, kun löytyy tai luottoa. Mä jokainen niinku sen taitojensa mukaan. Niin. Ei se sen kummempaa. Tää ei oo niinku vittuulua mitenkään. Eikä omilla vahvuuksilla. Niin, omilla vahvuuksilla. Kun ei päästä taas tänään ylös. Yli. Voi melko. Leijonat on kumminkin muuta kuin pelkät pelaajat. Vittu mä änkytän. Ja meikäläinen tänään, hei leijonan huoltajana. Mennään kattoon. Mikä tää oli? Se on välipose. Ja kohti, mennään kohti. Ja mennään kohti uusia kisoja. Tsyrihi. Nyt meillä on chanssi päästä tsiikaa. Leijona, vittu mä jotenkin jäädyn taas. Jesse oli kattonut kokkivideot. Sait sitä sitten. Kokkivideot oli katsellut jo.